Terve vain kaikki passleilun ystävät, kun Professor Layton and Pandora's Box toinen osa lähtee käyntiin. Ollaan junamatkalla tuntemattomaan. Nimittäin Andrew Schrider, professori Laytonin entinen mentori, menehtyi erittäin hämäräperäisissä olosuhteissa. Ja ainoa johtolanka, joka Luke Tritonilla ja professori Laytonilla on hypätä junan kyyttiin, johonka sieltä rikospaikalta löytyi tämmöinen matkalippu, jossa ei lue, mihin päin olemme matkustamassa. Joka tapauksessa täällä junassa istuessamme niin tämmöisen pienen sivujuonteen saimme kohdata, nimittäin Babette, tämmöinen rikas rouvashenkilö, niin usuttaa meidät sitten etsimään kadonnutta poikaansa Tomia. Ja ainoa johtolanka tästä on maahan tippunut tommonen pieni kenkä, jonka ajattelis, että on tosiaan korkeintaan vauvaikäisen lapsen. Mutta joka tapauksessa tämä tarkastaja Chelmi Scotland Yardista myöskin on tullut tänne junaan mukaan hän yrittää ratkaista tätä Andrew Schriderin murhaa, mutta johtolanka on johtanut hänet tänne junaan mukaan, mutta hänelläkin tutkinta keskeytyy sitten tämän Tomin etsintään. Ja hän tarjoaa sitten Paslen Shoe Shop Thief. Elikkäs. Nainen tulee ostamaan 30 punnan kenkäparia, 50 punnan shekki, vai mikä ikinä onkaan. Joo. Myyjällä ei ole tarpeeksi vaihtorahaa, joten hän menee naapuriin saadakseen vaihtorahaa, ja tulee sitten antamaan sen vaihtorahan, eli 20 puntaa sitten sille. Antaa 20 puntaa sitten sille rouvalle. Myöhemmin sitten naapurikaupasta tulee myyjä paikalle ja sanoo, että se oli katteeton shekki. Ja mies joutuu maksamaan 50 puntaa sitten Eli kuinka paljon sitten tämä kenkäkauppa menetti rahaa tässä jutussa? No, aluksikin se menetti tämän 30 punnan arvoiset kengät. Siitä hän ei saanut pennin pyörylää. Mutta sitten kun hän meni rikkomaan tätä rahaa, niin hän sai sieltä sitten ystintä vaihtorahan 30 puntaa ja 20 puntaa, joista hän antoi 20 pois, eli jäi 30 puntaa. Ja hän sitten sen jälkeen maksoi 50 puntaa omasta rahasta, omasta pussista sitten takaisin tuolle toiselle kaupalle. Elikkä 20 puntaa plus 30 puntaa hän sitten periaatteessa pisti rahaa menemään ilman mitään katetta, joten yhteensä 50 puntaa menetti hän. Jotenkin tuolla lailla se pitää varmaan ajatella. Kyllä. And there we have it. There we have it. Ai. No mutta. Lähdetäänpäs jatkamaan Tomin etsintää. Me ei olla oikeastaan täällä päin käytykään juurikaan tätä junaa. Rouva sanoi, että hän olisi varmastikin löytänyt nähnyt yksi kenkäisen poikalapsen täällä pyörimässä. Ja kengistä puheen ollen hänellä on meille kenkäsokkelo. Elikkä
alkupisteestä maaliin täytyy kävellä joko vaaka- tai pystysuoraan, ja aina pitää vaihtaa vasen-oikea jalkoja. Okei, eli kun lähdemme täältä, niin täällä on niin kuin vasen-oikea. Sitten onkin pelkkiä oikeita. Oikea, vasen, oikea. Siinäkin on oikea, emme pääse tuohon suuntaan. Pitääkö lähteä tänne toiseen suuntaan? Vasen, oikea, vasen, oikea. Ja siellä ollaan maalissa. Consider this. Näin sen täytyy olla. And there we have it. Helppo. Blow me down, sanoi hän. No niin, päästäänkö me täällä? Joo. Oliko se tää meidän oma hytti tämä? Tai siis, mikä nyt ikinä onkaan? Mitä nämä junavaunut? Onko ne hyttejä vai mitä ne on? Okei, me ilmeisestikin tuota meidän teepannua niin ei edellisellä kerralla katsottukaan, tai sitten tämä on tullut tämä pasle vasta nyt tähän, mutta mehän sitä luken tuota matkalaukkua toki järjestettiin myös edellisellä kerralla. Kiireiset muurahaiset. Muurahainen palasi ruuan kanssa. Etkö huomannut, että menit pisintä mahdollista tietä sinne pesään? Okei. Eli ei mennyt samaa reittiä kahteen kertaan, niin mikä on pisin reitti tuonne pesään? No, sehän tarkoittaa sitä, että mahdollisimman pitkiä reittejä vaan mennään. Tossa jää ottamatta. Toi pitää saada mukaan kyllä jotenkin. Olisiko se sittenkin täältä? Ja pakko kiertää tämän kautta. Tossa jäisi niinku... Tossa saa kierrettyä kyllä aika monta reittiä. Ei varmaan parempaa ookaan. Here goes. Ja ei olekaan! Sieltä oikea vastaus. Mutta. Nyt kun päästiin tänne meidän omaan kämppään takaisin, niin katsotaan päästäänkö vielä eteenpäin. Pääsemmekö vieläkin eteenpäin tässä junassa, kun käytiin tuolla maisema-alueella. Jaha, Sami. Ei päästä meitä ilmeisestikin, onko toi sitten toi VIP-alue sitten tuolla. Vaikuttaisi siltä, että setämies on kameransa sitten Sämille antanut, ja hän on sen sitten särkenyt. Ja me saadaan se kamera itsellemme, ja se on juurikin yksi näistä minipeleistä, että kun tuossa Professor Layton and Curious Villageissa, niin siinä oli kanssa minipeli, joka oli se robottikoira. Sitäkään ei koskaan saatu valmiiksi asti, jäi oikein vaivaamaan. Siinä jossakin vaiheessa siihen saatiin tosi paljon osia siihen robottikoiraan niin kuin peräjälkeen, mutta sitten ei kuitenkaan sitten siinä loppuvaiheessa niitä ei sitten enää tullut mistään jostakin syystä. Tässä olisi 10 palaa vain tarvittisi kerätä tähän kameraan, niin saataisiin sitten tietää, että mikä sitten siellä odottaa. Nyt on vasta yksi pala, ja tämäkin sitten ei harmainta hajua, mihinkä kohtaan tämä laitetaan, mutta tuossa nyt ainakin näyttäisi olevan ääriviivat, mihinkä se sopii aika hyvin toi nurkkapaikka, joten laitetaan se siihen ja katsotaan, mitä sitten tuleman pitää noita muita. Chelmi, sulla ei varmaan ole mitään meille uutta paslea. Mikäs tämä on?
Jaha, Leitonilla taas kerran tuli mieleen Stacked Classes. Uusi pasle. Pitäisi katsoa, että mikä näistä... Owner takes one glance at the designs and with a look of irritation turns the boy to the boy and cries. This design is preposterous. Mikähän näistä designeista on sitten preposterous? No sehän on tietenkin D. Nimittäin sä et voi tolla lailla pinota noita laseja ilman että sä rikot niitä lasireunoja. Joten kyllähän siitä jo moni ravintolaomistaja flippaisi, jos näkisi tuollaista toimintaa. Mitäs täällä keittiössä? Onko Tomi mönkinyt tänne näköjään? Tuolla pöydän alla on jonkin sortin lakki. Mutta tosissaan niin... Jälleen pasle, hattupasle tällä kertaa. Opettaja käskee luokkansa sulkemaan silmänsä. Ja kun kukaan ei nähnyt, niin hän laittoi hatut heidän päänsä. No niin, kaikki silmät auki ja katsokaa ystävienne hattuja. Se, joka näkee 4 tai useampia ihmisiä, joilla on punainen hattu, niin saa punaisen pallon. Ja kuka... ei näe, niin saa sinisen pallon. 10 lapsen luokassa vain jotkut sai punaisen pallon, mutta kuinka moni? No ajatellaanpa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 oppilasta. Ja jos niitä on pakko olla kuitenkin, että niitä on 4 niitä hattupäisiä, punahattuisia, koska jotkut sai kuitenkin punaisia palloja. Tästähän voidaan nähdä se asia, että nämä tyypit kaikki näkevät nämä 4 punahattuista tyyppiä, eli ainakin 6 tyyppiä saa punaisen pallon. Mutta kukaan näistä 4 punahattuisesta niin ei saa, koska he näkee vaan 3 punahattuista. Ja jos niitä olisi 1 vähemmän, niin kukaan ei saisi palloa. Jos niitä olisi 1 enemmän, niin kaikki näkis 4 punahattuista. Eli oikea vastaus on 6. 6 ainoastaan. Tai siis 6, eli yli puolet sai punaisen pallon. A true gentleman leaves no puzzle unsolved. Kyllä. Ja ne oli justiin tämä, että ne punahattuiset sitten, niin ne sai sitten sen sinisen pallon ja loput sai punaisen. Että ihan ihme touhua. Noniin. Little Lost Boy on nyt tämä meidän first priority. No, onko sulla vielä? Onhan sulla meille pasle. Ja edellisellä kerralla tosiaan tämä junan omistaja Mr. Beluga niin antoi henkilökuntansa kuulla kunniansa. Ruoka oli pahaa ja taide ja kaikki astiatkin olivat huonoja. Ja ilmeisestikin sitten nyt pääsemme sitten näkemään minkälaisia ne astiat on. On your plate. Siinä on ilmeisesti lautasten pohjassa on tommonen merkki. Ja nyt pitäisi arvata, että kuinka paljon monta kertaa isompi toi iso kolmio on verrattuna tähän pieneen. Mutta meillähän on ollut jo aikaisemmin professori Layton peleissä tällaisia samantyyppisiä pasleja. Niin. Tätä jos nyt arvioi tästä näin, tuonne tulee tuommoinen hieno Daavidin tähti tuonne keskelle. Nämähän on samankokoisia nämä kolmiot, mitkä tässä on. Eli täällä on 1, 2, 3 ja 4 tuollaista pienempää kolmiota tuolla tuon ison sisässä. Eli
4 on se vastaus, että 4 kertaa isompi se on se iso kolmio. Tämmöistä perus niin kuin, mitä se nyt on, onko se teoreettista geometriaa vai mitä se on se matematiikan laji, missä selitetään, että jos kolmio on, sivu on se ja se, niin se on tasasivuinen ja näin ollen sitten sitä ja tätä ja muuta liirumlaarumia. Jotakin muistan lukion pitkästä matikasta kuitenkin. No joo, Tomi ei löytynyt sieltä. Seuraava vaunu avautukoon. No täällä on tämä rouva Babette nukkumassa. Ja ilmeisesti hän on sitten ollut paniikissa Tomin häviämisen suhteen, niin hän on nyt sitten käyttänyt kaikki voimansa. Stressi on hänet kuluttanut loppuun. Sieltä salainen kukkavaasi pasle. Crazy Daisies. No niin. 3 kuvasta ABC:stä yksi on sama kuva kuin toi vasemmanpuoleinen, mutta se vasemmanpuoleinen kuva, niin se on flipattu ja värit on käännetty, muutettu vielä mustavalkoiseksi. Okei. No mutta, jos se värit on flipattu, niin nämä terälehdet on oikeasti valkoisia tai ei keltaisia, koska jos ne on flipattu ne värit, eli toi on niin kuin heti, ei kun onhan siinäkin. Ei, mutta toi keskusta on oikeasti valkoinen tai vaalea, niin tää on out of the question. Eli nämä kaksi on nyt sitten ne mitkä tulee kysymykseen. Ja nehän näyttäisi ihan identtisiltä, paitsi että täällä on piste ja tossa ei. Ja tässä kuvassa, siinä kohtaa, täällä ei ole pistettä, eli se on A, joka on identtinen. Tämä on tämmöinen poissulkutekniikka käytössä. Kyllä, se oli se ratkaisu asialle. Mutta, mitäs täällä Babetten huoneen lattialla on jotakin pupellusta? Olisiko Tom käynyt keittiössä kipaistessaan, käynyt hakemassa jotakin mutusteltavaa? Ainakin kun se lakki löytyi sieltä, niin... Jaha, siellä tyttö tulee vastaan. Oliko tyttö jotenkin tutun näköinen? Jotenkin tuttu. No mitäs, sulle ei vissiin ollut meille mitään uutta puzzlea. Little boy, ei? The Sally. Tosiaan kun on henkilökuntaa täällä. Niin, luulisin, että hän olisi sentään nähnyt jossakin vaiheessa pojan, kun hän täällä enempi liikuskelee täällä. Mutta sen sijaan hän rupeaa levittämään huhuja, että tämä vanha nainen voisi kidnapata pojan. Kyseessähän on tosiaan rouva Riddleton, jonka talo itse asiassa taitaa olla täällä. Mökki. Joo, siellä on nyt itse rouva Riddleton tai mummukka Riddleton on täällä ihan itse. Ja hän varmaan täysin saman esittelykertomuksen tekee itsellensä. Että vaikka ei tosiaan Leightonia ja Luke Tritonia muistakaan edelliskerrasta, mutta
hän säästää tänne kaikki paslet, jotka jää taakse sillä lailla, että niiden luo ei voi enää tämän niin kuin tarinan puitteissa palata. Ja niitä saa sitten täällä ratkaista sitä mukaan, kun haluaa. Ja kyllähän se on tunnettua esimerkiksi siinä Spectre's Callissa, niin siinähän me jouduttiin ihan yksi video käyttämään ihan täysin siihen, että pelkästään tehtiin lisää pasleja, koska jokaisessa Professor Layton pelissä on semmoinen kohta, mistä ei pääse eteenpäin muuta kuin tietyn pusleselvitysprosentin kanssa. Niin tehdään nyt näitä pasleja alta pois, ettei niitä jää aivan hirveästi sitten rästiin, niin päästään sitten eteenpäin silloin, kun on sen aika. Joka tapauksessa nyt yritetään taitella paperia keskeltä tasaisesti, mutta yksi sentti menee ylitte. Ja nyt yrität saada toiselta sivulta saman verran, mutta taas se menee yhden sentin ylitte. On tehty kaksi taitosta, niin kuinka paljon se on sitten millimetreissä tämä mikä on jäänyt tuohon taitokseen? No, uskaltaisin jopa väittää, että kyseessä on tasan sentin levyinen tämä alue, koska tästä kun taitettiin ylitte toi sentin verran, niin sitten kun tehdään toiseen reunaan yhtä paljon sentin verran, niin siinä on, tossa on se virhemarginaali sitten sen yhden sentin on kumpaankin suuntaan, niin siitä tulee se yksi kokonainen sentti, mutta yksi senttihän on 10 millimetriä, että pikkusen kompaa kysyä sitä nimenomaan millimetreinä sitä pituutta, että mikä se on. Test my theory. Ha, wonderful. Mutta milloinkas ei professori Layton pelissä olisi ollut kompakysymyksiä mukana. Mutta Granny Riddleton me tulemme vielä näkemään myöhemmin uudestaan varmastikin. Steve, joka on ilmeisesti myös junan henkilökuntaa, nimittäin mekaanikko. Homma täällä pelittää ilmeisesti niin hyvin. She's sound as a pound, joten hänellä ei ole juurikaan töitä. Ja hän on keksinyt paslen tässä luppuaikanansa. Surviving in the wild. Vuosien jälkeen eläintarhassa ei ole enää varaa ostaa eläimille ruokaa ja eläimet sitten lähtevät pakomatkalle. Kosketa niiden eläinten kuvia, jotka ajattelee, että pääsee pois täältä turvassa pois eläintarhasta. No aloitetaan vaikka täältä. Just remember, animals show their true colors in the wild. Okei. No, täältä kirahvi yrittää lähteä, mutta ei, heti tuli umpikuja vastaan. Ei hän pääse ainakaan. No, täältä pandakarhu lähtee. Ai, krokotiili söi! Olisiko, jos olisi mennyt toista kautta, niin ei se olisi päässyt täältäkään. No, mites? No, krokotiili on pandakarhun kanssa samassa sokkelossa, eli sekään ei pääse mihinkään. Mutta sitten tikru. Tikru lähtee täältä ja umpikujaan. Pupu lähtee täältä. Ai, leijona söi sen. Oi, harmin paikka. No mites sitten toi leijona itse, pääseekö se pois? Pupu nyt on ainakin hengetönnä, kun se on leijonan kanssa samassa sokkelossa. Pääseekö täältä kukaan pois? Leijona pääsee pois. Eli leijona on ainoa, joka pääsee pois. Kaikki muut joko jää sinne häkkiinsä tai tulee syödyksi. Voi. Kyllä. Nature Red in Tooth and Claw. Jo ensimmäinen kerta, kun professori Laytonissa, niin on myös tämmösiä vähän aikuisempaa makuun näitä. Tai no, ei nyt niin voi sanoa, että siinä mielessä, kun itsekin muistan lapsuudesta, että tosi paljon on tullut katsottua esimerkiksi avaraa luontoa, niin siinä aina melkein oli niin, että siellä oli joku onnellinen eläinpoikue,
Ja sitten jossakin vaiheessa joku sitten saalistaja tuli ja söi sitten ne pennut, tai ainakin yhden pennun siitä poikueesta. Niin kyllä se oli oikein tämmönen niin kuin mieltä ylentävää katsottavaa aina, kun tiesi valmiiksi jo, että... Niin, täällä oli syömässä ilmeisestikin jonkin sortin pariskunta, joka oli nähnyt jonkun ilmeisesti ollut silminnäkijöinä puhuneet jostakin söötistä ilmestyksestä, joka on täällä kulkenut ympäriinsä. Kukas täällä muuten oli täällä? Ai, täällähän tämä pariskunta on. Capone! Mehän olemme täällä vaimoni kanssa, älä sinä ryykää sisään. Little Lost One. Löytyykö pientä kadonnutta? Hän puhuu varmaan siitä söpöläisestä, joka tästä justiin meni ohitte. Joo, oli todella söpö. Pieni ja tosi fiksun näköinen. Näitte Tomin siis. Hän on ollut jo hetken kadoksissa. No en tiennyt, että oliko se tyttö vai poika. Tomi on kyllä hyvä nimi. Rouva on sitä mieltä, että se oli tyttö, joka siitä meni ohitte. No kyllähän se oli tyttökin saattoi olla. Joku siellä vilahti! Oi voi voi. Nyt ei oo enää mikään varma. Leitoni sai ilmeisesti jonkin sortin aivojytyn tästä nyt. Mutta, olisiko teillä tällä nuorella parilla, niin olisikohan niillä jonkin sortin passle meille, kunhan saadaan täältä ensin hieman hintkoineja. Mikäs sulla on? Oli sulla passle. Mikä se on? Pass it on! 8 ihmistä leikkii kommunikaatioleikkiä. Tässä pelissä yksi pelaaja siirtää viestin 7 muulle. Kestää 1 minuutin kertoa se viesti. Ja sillä voi olla aina vain 1 kuulija. Näiden sääntöjen puitteissa, mikä on lyhyin aika, missä tämä viesti saadaan kaikille muulle 7 pelaajalle? No, tämä ensimmäinen kertoo sen tälle seuraavalle. Sitten tämä seuraava kertoo sen, tuossa menee 1 minuutti. Sitten toinen minuutti menee niin, että nämä molemmat kertoo yhdelle tyypille. Siinä on jo 4, jotka on sen kuulleet. Ja sitten nämä kaikki kertoo sitten seuraaville. Jokainen seuraavalle. Niin. Siitähän sitten tuleekin jo kaikki 8 ovat saaneet tiedon. Eli 3 minuuttia siinä menee. Just like that. Ja rohkenen epäillä, että se viesti on enää ihan täysin samanlainen, jos minuutin verran kestää se kertominen. Kyllähän tämä tämmönen niinku rikkinäinen puhelin juttu, niin se on ihan selvä juttu, että se ei semmosenansa sitten se viesti muuttuu siinä matkalla todennäköisesti. Varsinkin jos se on kyseessä tosissaan semmonen, että minuutin kestää se kertoa. Ui, ja sieltä löytyy uusi kameran palanen. Sellainen me laitetaan saman tien tonne meidän kameraan. Ja mikäs tämä nyt sitten on nimeltänsä? Mikä se on? Tämä on ihan selvästi laukaisunamiska. Ei se voi mennä mihinkään muuhun kohtaan kuin tuohon. Se oli helppo. Helppo. Jaha. Onko Chelmi löytynyt yhtään kadonnutta lasta? Chelmi on ilmeisestikin tehnyt omat päätelmänsä asiasta, että ei varmaan ole koko poika enää täällä junassa. Kaikilta on kysytty, mutta kukaan ei ole nähnyt yhtä ainutta poikasta, että se on joko jäänyt asemalla pois tai tippunut junasta.
Että täällä kun lapset nyt on kumminkin semmosia, että ne juoksentelee pää kolmantena jalkana, niin... Jonka voin kyllä näin muut tässä asiasta toiseen voin allekirjoittaa, että oma tyttäreni kanssa niin kun ei ole varmaan yhtäkään päivää, että hän ei ittiänsä teloisi. Mutta Leitoni ei sitä usko, että täältä kukaan pääsis livahtamaan. Että toisaalta kyllähän se oli se maisema tasanne siellä junan perässä, niin oli se kyllä tosi vaarallisen näköinen. Mutta Leitoni sanoo, että we may have been barking up the wrong tree, haukumme väärää puuta. Mutta Chelmi ei jaksa sen enempää tuota. Mennäänpäs muuten kysymään vielä, löytyisikö täältä tuota niin. Ha? Onko tämä sama tyttö, joka tuota niin meitä tuli vastaan? Luke tuntee silmät selässään, Leitoni myös. Meitä varjostetaan. Voi kenkä! Sinä Tomin toinen kenkä. Ja se on saman jalan kenkä, mikä... Mitä ihmettä. Mutta Leitoni on ratkaissut ongelman. Olemme olleet väärässä alusta lähtien. Ja nyt se selviää, että... Mitä tapahtui? Vauvan kokoinen kenkä. Sitten hattu löytyy semmoisesta paikasta, johonka ei mahdu muuta kuin tuota puolet Luken koosta oleva henkilö. Ja täällä ei kuitenkaan ole tosiaan näkynyt ketään sellaista. Mutta me olemme varmaan Tomi jo nähneet, mutta emme edes tienneet sitä. Koska ajattelimme, että koko ajan, että se on pieni lapsi tämä Tom. Ja Lukellakin rupeaa pikkuhiljaa kellot soida. Ja näin saamme sitten Tom's True Identity. Ja näin heti jo näemme, vaikka ei ole puzzlea selvitettykään, että mikä tämä identiteetti on. Mutta voi olla, että se helpommin sanottu kuin tehty tämän siirtelypuzzlen ratkaisu. Koskapa nämä palaset on kyllä hankalan mallisia kaiken kaikkiaan. Toi pitäisi saada niinku tonne. Joo, siitä saadaan jo toi nassu, mutta noi pitäisi saada pyöritettyä ihan kokonansa tonne toiselle puolelle noi. Niin kuin näin ikään. Näytti jo niin hyvältä. Paremmaksi. Toi plussa vielä tuolta. Meepä tuonne nurkkaan ihan kokonansa sinä. Sitten nuotten paikka pitää vielä vaihtua. Miten se tapahtuu, se onkin sitten eri asia. Ei. Menee huonommaksi vaan, jos mennään tuolle linjalle. Ihan rauhallisesti.
Nyt näyttää jo tosi hyvältä. Liiankin hyvältä. Pitää saada noin enää tuolta välistä pois. Nythän se on jo ihan melkein niinku puzzle solved. Solved, niin sanotusti. Ei, se menee vaan huonommaksi. Okei, nyt olisi enää yksi saatava pois tuolta. Noin. Yes. Yllättävän vaikea. Että noi siirtelypaslet on, niin kuin sanoin edelliselläkin kerralla, niin siinä oikeasti niin menee aivot solmuun jossakin vaiheessa sitten. Ja sä teet niitä samoja siirtoja sitten, ja voi olla, että sä oot vaikeammassa asemassa kuin mitä sä olit silloin aluksi. Niin. Tää vaan olla kärsivällinen. Elikkä Tom on kuin onkin koira, ja me nähtiin semmonen tyttö, joka koiran kanssa täällä pyöri. Niin, nyt vaan etsitään sitten sitä tyttöä. Missä sitten lieneekin. Mutta joo, tänne vippihuoneeseen me ei päästä vieläkään. Sammy Thunder ei meitä sinne päästä. Ei edes pientä vilausta. No, eiköhän me sitten vaan mennä etsimään sitä tyttöä, ja hän on, ettei hän oo sitten täällä Chelmi. Jaha, sinäkö oot jo mennyt kertomaan, että Tomi ei oo, ei hän ole sentään vielä kertonut sitä, että Tomi on hypännyt junasta. Siinä voisi tulla kyllä rikkaalle rouvalle jonkin sortin slaaki kyllä siinä vaiheessa. Joo, se on kuule pikkusen vielä arvon aikaa antaa inspektori onneksi. Äkkiä. Kuka sä oot? No niin, tämä on justiin tämä tällainen muurimies tässä, joka ei päästäisi meitä, jos ei 12 paslea olisi selvitetty. Ja ilmeisesti antaa vielä itsekin paslen, ennen kuin päästään eteenpäin. Ja nyt sitten rupesi jo Grosleillä soimaan kellot myöskin. Hän on nähnyt nimittäin juurikin tämän nuoren tytön. Joku taidepasle sieltä on tulossa. Clouds and Sky. Man on the train shows you pictures he's painted. Sanotaan, että tämän taulun alue on täysi alue on 10. Ja osaatko arvata, kuinka suuri osa niistä on pilviä verrattuna siihen tavalliseen siniseen taivaaseen? There's a definite method you can use. No, jaotellaanpas tämä siihen 10 osaan tämä taulu. Hoksaamme semmoisen asian, että nämä sitten tuo ja tuo, nämä on kaikki on toistensa niin kuin periaatteessa. Toisessa on sinistä se, mikä toisessa on valkoista, eli nämä on niin kuin 50-50 nämä. Ja sitten sen jälkeen jää kaksi jää ylittä tuota taivasta, eli se suhde on sillä lailla, että taivasta on 6 ja cloudeja on 4.
Se on se vastaus. A true gentleman leaves no puzzle unsolved. Kyllä. Jälleen kerran tämmöinen, kun sen oikein oivaltaa, niin suhteellisen helppo ratkaisu, mutta... Ui, glass part! Mutta mihin kohtaan se menee tuossa kamerassa? Taas täältä saman tien. Onko se tää salamavalo vai? Siihen se ainakin istuisi niin kuin nakutettu. Ja se itse asiassa istuu myös tämän osan kanssa. Eli senkin täytyy olla varmaan oikealla paikalla. Okei, eli 3/10 kameran palaa on löydetty. No niin, täällähän se tyttö onkin. Excuse me. Ja Tomi koira ilmi elävänä. Ilmeisesti on kaikki muutkin tassunsa. Tai noi kenkänsä hukannut. Ja kyseessä on tosiaan Flora Reinhold. Suoraan professori Layton and the Curious Villageista. Hän oli paroni Augustus Reinholdin ainoa tytär, jota hän sitten yritti siellä kylässä vartioida. Näiden kyläläisten, jotka sitten lopulta paljastuivat, etteivät olleet oikeastaan kyläläisiä ollenkaan, niin sitten heidän avullansa suojella pahalta maailmalta, mutta sitten lopulta tuli professori Layton ja Luke Triton, niin tulivat sitten arvoisia ihmisiä, jotka pitäisivät huolta sitten Florasta, ja he sitten veivät hänet pois tuolta kokonaan tuolta kaupungista, mutta tässä nyt ei vissiin tarina sitä kerro, että minkä takia Flora ei alun perinkään niin kuin Laytonin kanssa ole kulkenut tässä niin kuin matkan varrella, mutta nythän mukaan tulee. Ja tosissaan Tom on kuin onkin ilmielävä koira, ja kyllähän se nyt voisi tuosta hypätä aivan hyvin tuosta kaiteen ylitte tai välistä, että ei se nyt ole mitenkään poissuljettua, etteikö Tomi olisi voinut niin kuin realistisesti tältä junasta pois mongertaa tai möngertää. No niin, Babetelle on ilouutinen kuultavana. Tommy Womy, my baby, my boy. Ja Chelmi on aivan äimän käkenä. Se on, kuulkaa nyt, ei voi syyttää välttämättä tätä toimeksiantajaa, kun ei etsivät, eivät osanneet kysyä oikeanlaisia kysymyksiä. Don't you walk away from me? No mutta. Layton ja Luke kuitenkin sitten saavat Babetelta edes vähän ylistystä. Ja sen johdosta myös sitten uuden hamsterilelun. Mehän tosiaan toi meidän paksu pupu saatiin tuolta kokilta edellisellä kerralla, ja meidän pitäisi nyt sitten sitä juoksuttaa oravan pyörässä. Oi että! Varmaan nopeammin kuin mikään salaisuus on. No okei, Curious Villageissa oli kanssa muutama semmonen aika nopeasti ratkennut mysteeri. Mutta paksu pupu! Your hamster is attracted to this adorable little house. Kolme ruutua myöskin on se. Mutta jos on omppu, niin hän ei sitten tähän kiinnitä minkäänlaista huomiota. Että. Mutta ei tämäkään vielä sitä kahdeksaa ruutua täytä tämä, että vaikka laitetaankin nämä kaksi lelua tähän, niin valitettavasti me emme paksupupua saa yhtään vähemmän paksuksi. Olisiko Babetella meille vielä joku puzzle? Ei ilmeisesti ole, joten eiköhän me täältä liueta paikalta. Flora on ollut huoneessaan koko tämän ajan. Se on ollut
keskellä siellä kolmannessa vaunussa, joka on siis ihan meidän vieressä. Sitä tarinaa ei näköjään kerro, että minkä takia Flora ylipäätänsä on tänne junaan eksynyt. Koska eihän hänellä mitään lippua ollut. Mutta äkkipysähdys tulee junalle. My word! Ja Beluga on aivan raivoissaan. Minun junani! Sami yrittää selittää, että meillä on tommonen rikkinäinen juna tuossa edessä, niin ei me voida mitään sille asialle ennen kuin se juna on siirretty. Ja Beluga sanoo, että sinähän siirrät tai itket ja siirrät sen junan pois. Tai ei hyvä heilu. Mennään katsomaan. Onhan meillä täällä onneksi. Meillähän oli insinöörismies mukana täällä. Voisiko hän jotenkin auttaa tässä asiassa? No siinähän onkin. Steve, step aside now. Clear the tracks. No, näin tehdään. Voluntary Expressin tieltä vaihdetaan junanvaunut sitten. Eli ne pitää vaihtaa ja tuolla näkyy sitten vielä, että missä järjestyksessäkin niiden pitää olla sitten. Pistetään tonne. Noin. Ykkönen, kakkonen. Sitten laitetaan nämä tuonne. Ja kolmonen tulee tuohon, nelonen, ykkönen saa mennä sinne, nelonen väistää. Noin. Ja valmis! And now to test my theory. Tommoset siirtelypaslet on ihan jees, mutta se oli wonderful. Se roskapasle ja se koirapasle, niin ne oli kyllä vaikeita, täytyy sanoa. Hankalia. Ja matka jatkuu. Älkää kysykö miten, kysykää miksi. Dropstoneen ilmeisestikin mennään tekemään jotakin huoltotoimia. Se ei välttämättä ole se meidän päämäärä, koska emme tosiaan tiedä, että mikä se on. Luke's Big Dinner ja The Train Journey on lopullisesti jäänyt taakse, joten ne löytyy sitten sieltä Granny Riddletonin sieltä mökistä sitten myöhemmin. Ja totta kai me ne tehdään, jos ne vaan sattuu vastaan tulemaan se Riddletoni. Niin, saadaan lisää pikaratteja ja muutenkin ratkaistuja pasleja. Joo, se on toi Pandoran boksi, eli se Elysian box, sen mysteeri on tuonut meidät tänne Dropstonein maalaiskylään. Chapter 2 alkaa siitä. Ja 3 tuntia kestää ennen kuin pääsemme jatkamaan matkaa, joten ei muuta kuin turistiksi ja katselemaan ympäristöä. Dropstone. Nyt päästään niin kuin vähän tämmöinen laajemmalla skaalalla tutkimaan tätä ympäristöä. Ja onko täällä sieltä löytyy hintkoini ja sitten pasle. Posteri, jossa on jotakin vikana, mutta mitä? Dramatic farewell. Mies ja nainen hyvästelevät toisiaan, mutta tässä kuvassa on jotakin epärealistista. Ympyröi se. No. Tämä on vihoviimeinen kompakysymys, koska siis ylipäätänsäkään nämä piirroshahmot, niin eihän ne ole niin realistisen oloisia. Täällä voisi niinku periaatteessa ympyröidä ihan mitä tahansa täällä alueella. Mutta se oikea vastaus, niin se on tämä ikkuna. Koska tällässä vanhanaikaisessa junassa tuommoinen lasifreimi, niin sehän pitäisi tulla tuosta junan katosta läpi, jos sen tuosta nostaisi suoraan ylöspäin. Että nykyäänhän meillä on kaikenlaisia
junia sitten, joissa, tai ylipäätänsäkin ikkunamateriaaleja, jotka pystyy esimerkiksi taittaa keskeltä ja niin edespäin, mutta tähän on oikea vastaus on toi ikkuna. Ja tuota ei varmasti kyllä voi ensimmäisellä kerralla arvata heti, että todennäköisesti yrittää kaikkia muita vaihtoehtoja ennen kuin tuon sitten valitsee tuon vaihtoehdon. Ja kameran palojen tulemista ei voi estää. Tämähän nyt on ihan selvästi tähän, mutta se tulee varmastikin... Tulee jotenkin eri päin, koska se näin. Joo, koska toi menee tonne ylös ainakin. Ja tuleeko tämä nyt sitten tähän väliin? Se sopisi siihen niin kuin nakutettu ja kaikki palat loksahtaa paikalleen aivan täydellisesti. Puolet kameran paloista on saatu jo vaikka vasta se saatiin tällä videolla ylipäätänsäkin toi kamera. Että nyt voi olla, että sitten ei saadakaan sit niinku maailman aikoihin mitään uutta ollenkaan. No mitäs Beluga? Sä oot nyt hyvällä tuulella, vaikka sä olit äsken tosi ärtsy. Täällä on puhdasta ilmaa ja tilaa hengittää niinku Pohjanmaalla konsanaa. Ja kyläkin juhlii täällä 50-vuotis vuosipäiväänsä. Ja Molentary Express, toi itse junakin, niin on 50 vuotta tänä vuonna. Aika jännä. Että Beluga itsensäkin täytyy olla kyllä jo aika ikämies, jos 50 vuotta on tämä hänen junansakin. Pelkkää sattumaa se kuitenkin on, että ne sattuu samalle vuodelle. Rohkenen epäillä tätä kylläkin. No mutta Riddletonin Luke's Big Dinner ja muut paslet tehdään nyt tässä välissä. Tää on varmaan olisi ollut siinä jo ensimmäisen videon aikana, oltais syöty siellä. It's no wonder the professor is concerned. Does Luke order cost twice what his own did? No niin, nyt pitää määrittää siis se, että mitä Luke söi. Ja se maksoi 2 kertaa sen verran, mitä professorin. No paljonko nämä nyt on maksanut sitten kaiken kaikkiaan? Tossa on 30. Tossa on 30. 20. Ja 25. Elikkä mitä siitä tulee? 30 plus 30 on 60. 80, 105 puntaa! Ei se voi olla, ne on jotakin sillinkejä tai jotakin. Mutta 105, kuinka se saadaan jaettua 2 osaan niin, että toinen summa on 2-kertainen? Jos olisi 30, niin sitten 2-kertainen summa siitä niin olisi 60. Niin se olisi vasta 90. Se on 35... niin 70 on sitten se 2-kertainen summa, ja ne kun laskee yhteen, niin siitähän tulee se 105. Elikkä 70 on maksanut Luken ateria, ja 35 on sitten ollut Leitonin. No mistä sitten tulee nämä? No jos tästä lasketaan, näistä tulee 27 plus 8... Niin siitähän tulee justiin se 35, eli nämä on nyt sitten Luken ostamia, nämä kaikki loput sitten, niissä tulee 70 yhteensä. Näin se täytyy olla. And now to test my theory. A true gentleman leaves no puzzle unsolved. Kyllä melekooset ateriat veti Luke, kun Hersseli veti teeleivän ja kaffin. Ei kun teen tietenkin, sehän on... Englantilainen herrasmies. The Train Journey. Ensimmäisellä asemalla juna pysähtyy ja 1/6 ihmisistä lähtee pois. Sitten 1/5, sitten 1/4, 1/3, 1/2 ja lopulta sitten kaikki loput lähtee pois. Kukaan ei noussut kyytiin matkan aikana. Mikä on pienin määrä ihmisiä,
joka silloin aluksi oli mukana junassa. No tämähän periaatteessa ratkaisee itsensä tämä puzzle heti aluksi. Jos rupeaa ajattelemaan, että 1/6 lähti pois ensimmäisen juna-aseman aikana. 1/6 lähti pois. Jää 5. Sen jälkeen 1/5 lähti pois. Jää 4. 1/4 lähti pois. Niin lopulta on sitten, tulee täältä, että 1/2 lähti pois. Jää 1. Ja sitten viimeisellä asemalla se 1 lähti pois. Elikkä tämä ratkeaa 6 ihmisellä. Mikä on lowest number of people? Niin 6. Se on oikea vastaus. Joo, murtoluvut on kyllä oikeasti aika vaikeita, mutta jos tuonkin niin kuin oikeasti ajatteli sitä, että 1/6 eikä 1/6, niin sitten se onnistuu ihan hyvin toi ratkaisu. Niin, onko lisää pasleja tai hinttikoineja? Sieltä löytyy. Ei kun, meni väärään suuntaan. Väärään suuntaan. Mitäs sinä? Wursteen! Only one place we could be headed. Mutta hän, Wurtseri ei kerro, että mikä on se ainoa paikka, minne me voidaan olla matkalla. Ei löydy hintkoineja. No, mennään sitten eteenpäin. Oi että, ja sieltä festivaali tosissaan alkaa, niin voitaisiin aloittaa festivaalin lähempi tarkastelu seuraavalla kerralla ja muutenkin tämä Dropstonein kaupungin raidaaminen. Mutta tosissaan tällä kertaa täältä tähän, kun tämä mystinen tumma hahmo sieltä kurkistaa nurkan takana, hieman kyllä saattoi näyttää tältä professori Leightonin arkkiviholliselta, josta ei sitten sen enempää, vaan pistetään tallentaen ja sanotaan, että oikein paljon kiitoksia tältä erää. Taas saatiin pasleiltua oikein olan takaa, mutta seuraavalla kerralla lisää pulmailua. Se on moi!